Tervetuloa meille Flöörin orkideaviikoille. Orkideathan on aika mahtavia kukkia, ne on tosi näyttäviä, komeita, hirveän helppohoitaisia, kun vähän tietää mitä tekee ja tosi suosittuja kukkia melkein oikeastaan mihin käyttöön vaan. Orkideohan on maailmassa, luonnosta löytyy semmoinen 20 000 eri lajiketta ja ihminen kun tykkää jalostaa ja laittaa, niin jalostettuja lajikkeita löytyy 80 000 vähän päälle. Eli semmoista ihan yhtä pätevää hoito-ohjetta orkideoille on aika mahdoton antaa, mutta käydään läpi vähän semmoiset yleisimmät. Eli orkidea kaipaa oikeastaan valoa, vettä ja ravinteita. Siinä se tärkeimmät yksityiskohdat. Tärkeintä orkidealle on semmoinen sopivat valo-olosuhteet. Meillä on vähän se ongelma, että täällä on kesällä liikaa valoa ja talvella vähän liian vähän, eli yritetään talvella auttaa kukkiva orkidea ehkä lisävalolla. Kasvivalot on siihen hyviä ja kesällä sitten kun on suurta pahdetta, niin vedetään se sinne vähän sisemmälle huoneeseen se orkidea ja huolehditaan siitä, että se ei pääse palaamaan. Kasvukaudella, eli tuosta jostain maaliskuulta lokakuulle, orkidea on hyvä lannoittaa orkidealannoitteella ja se edesauttaa sitä kukintaa ja vahvistaa myös sen kasvin lehtiä ja juuria, eli se pysyy hyväkuntoisena. Kastelu on kerran viikossa suurin piirtein. Upotuskastelu orkidealla tosi hyvä, tai sitten jos kastelee suoraan sinne ruukkuun, niin sitten muistaa puolen tunnin päästä kaataa sen ylimääräisen veden sieltä pois. Paljon käydään keskustelua siitä, että minkälainen ruukku orkidealle olisi hyvä. Onko läpinäkyvä ruukku vai sitten semmoinen ihan umpiruukku, molempi parempi. Läpinäkyvä ruukku on vähän semmoisen epävarman kastelijan hyvä valinta, koska siitä näkee sitten, että milloin ne juuret alkaa kunnolla harmaantua ja tietää, että silloin se orkidea kaipaa vettä. Mutta valoa se orkidea saa kyllä siitä ruukun päältäkin, eli oikeastaan mikä tahansa kaunis sinne omaan sisustukseen sopiva ruukku on oikein hyvä valinta. Orkidea tykkää myös sumuttelusta. Sitä voi sumutella mieluiten ehkä aamuisin, jolloin sitten yöksi ei jää sitä vettä sinne lehtihankoihin ja siihen lehtiruusukkeeseen seisomaan, koska jos sitä sinne paljon jää, niin silloin se helposti mätänee. Orkideat kukkii tosi kauan, ne tulee meille aika nuppusina ja se tarkoittaa sitä, että ne kukkii useamman kuukauden. Ja sen jälkeen sitten kun se kukkavana on kuihtunut, eli että se on ihan keltainen, niin silloin se voi napsasta poikki ja silloin ne kaikki ravinteet on siirtynyt sitten sinne juuristoon ja lehtiin. Eli se on hyvä kohta sitten katkaista se kukkavana. Ja perhosorkideat esimerkiksi, mitä meilläkin paljon tässä on, niin on helppo saada uudestaan kukkimaan. Siinä menee muutama kuukausi, joskus voi mennä vuosikin, mutta sitkeys kannattaa ja kannattaa niitä hoitaa ja lannoittaa, niin lähtevät kyllä aika herkästi uudestaan kukkimaan. Kasvualusta on orkidealle tärkeä, eli käytetään sitä orkidean multaa tai jotain muuta semmoista hyvin läpäisevää kasvualustaa, koska orkidea ei tykkää siitä, että se ihan vedessä makaa. Eli vähän pitää olla semmoista pidättävyyttä siinä kasvualustassa, mutta ei liikaa. Ja itse kyllä täällä suositellaan sitä orkideamultaa käytettäväksi. Se on helppo ja varma. Meillä täällä Flöörin orkideaviikoilla on kaikenlaista herkkua tarjolla. Meiltä löytyy paljon tätä perhosorkideaa. Siitä löytyy hyviä värivaihtoehtoja. On isoja ja pieniä. Sitten meiltä löytyy vandaorkideaa, löytyy maaorkideaa ludisiaa. Ja sitten on tulossa vielä dendrobiumia, on tulossa symbidiumorkideaa, kambriaa, Venuksen kenkää ja sitten panterikämmekkää toivon mukaan saadaan tänne myöskin, eli odontoglossumia. Se on tosi hauska, semmoinen pikkukukallinen kaveri. Tervetuloa meille Flööriin orkideaviikoille. Täältä saat kaikki tarvittavat orkidean kasvatukseen, ruukut, kasvualustat, orkideat tietenkin, lannoitteet ja ennen kaikkea ammattilaisten hyvät vinkit. Nähdään Flöörissä!